No niin, hei kaikille, se on X-Hillox täällä ja mä kuvailisin Hunger Gamesia Ulpon kanssa Mineplexissä. Ja, Robertson Castle, lähdetään juokse sun taakse sitten. Missä sä oot? Sun taakse vaan, mä tuun sinne. Okei. Jos mä sain aksen. Sun taakse, mä näen sut. Oi, mulla lyötiin. Mä sain bootsit. Oi hyvä, mä otin ihan sikan damage. Juostaan tonne niinku kauemmas vaan. Mä sain ruokaa ja jotain. Chestplate. Sinne niinku sen joen yli, tässä. Juosta tänne. Joo. Ei tuolla on chest. Älä jää heti ekalle chestille, älä kuole nyt. Jäin, Siinä on sun vieressä joku. Joo, mä sain aksen. Hyvä. Vaikka se onkin vahvuuden. Hei, mä tarvi kusee. Tuu tänne pidemmälle. Tai se on sun Mä takana. näin sinne onkaloon. Joo, mä näin. Siellä talossa on yksi chesti. Mä oon sun takana. Nyt ollaan together. Nyt ollaan yhdessä. Joo. Onko sulla mitään mulle? Ei, paitsi helmetti ja vuuden aksi, jos sä haluat. Mä voisin ottaa sen helmetin. Ja sitten sen aksen, koska mä pystyn heitellä niitä akseja. Haluatko sä Joo. ongen? Voisin ottaa, joo, heitä mulla. Heitä. Ja sit mä annan sulle vähän ruokaa. Mulla on yksi leipä vaan, joo. Ota toi ja sitten sä saat noita ja... Rotten flash. Sit sä saat No. tommos. Okei. Sit mennään tänne ylös. Ja kun mä käyn tässä talossa. Okei, no tuu sit tänne ylös. Joo. Mulla on 3 aksea. Sit kun sä saat miakan, niin annan sun akset mulle. Mä sain stone aksen, jes. Mä voin tässä sulle vuuden aksen. Missä, Mä sain menikö sinne? kompassin, jos mä sain kompassin, me nähdään missä pelaajat on. Sniikkaa. Asut siinä. Sniikka. Me kyky. Miksi? Mä näen sitten missä seuraava pelaaja, jos mä näen... Tänne päin mennään. Hei, ota tosta vuuden Joo. aksesta. Ei mennä heti haastaa, mennään tänne. Sit jos sä sniikkaat, niin mä näen vaan niinku suut. Jos sä et niin sniikkaa, mennään tänne. Mennään vasemmalle. Ei kun Koska tästä nyt säkö tuolla chesti. ylhäällä, tuolla ylhäällä. Täällä on chesti. No tuolla ylhäällä on mun mielestä tosi paljon chestejä, mitä ainakin ennen on täällä käynyt. Joo mä tuun. Onko sulla Täällä mitään on armoria mulle? Chestplate on. Joo, se kelpaa. Mulla Tossa. on 10 viittiä, että mä voisin niistä tehdä itse noita sämpylöitä. Tai mitä? Tossa on yksi chesti. Wooden swordi. No mä pidän silti Ota stone se. aksen, koska se tekee enemmän damage. Joo. Tänne ylös. Mä käyn... Joo, Mennään- messä poikkealla, siellä pitäisi olla siellä saattaa olla jotain. Mulla on sulle bootsit. Mulla on ne bootsit. Ah. Joo, täällä oli chesti. Mä sain tätä soppaa, tiiäks tässä saa niinku regeni vähän niinku jossain... Silleen mä voin antaa sulle toisen. Tästä saa joku parin sekunnin regenin tästä sopasta. Sain barrikaden, eli kato, piston. tästä saa regen. Sit saa regenin. Okay. Et jos sä jossain PvPssä vaikka tarvit. Täällä, tuu tänne taloon, pitää katsoa. Täällä talous on, tossa on chesti, siinä on helmetti. Mä otan ruuat sieltä. Ei jätetä mitään. Ai hieno Ei täällä on kans. Chain leggingsit. Pidä sä ne vaan. No kun mulla ei ollut muita Joo, leggingsejä, niin... mulla ei oo mut. Vähän rotten flashia ja tripwire hukkaa. Joo, mä näin. Aha. Tuolla sisällä on chesti. Ei olekaan se ulkopuolella, joo. Se on tuolla katolla on yksi chesti. Onko täällä chestejä? Ei taida olla. Hei, Tossa tuu on tänne eteenpäin. Oota, täällä on 2 chestiä. Joo, kato ne vaan. Hei, enchantment table. Vitsi, mulla ei oo ihan leveli. Mä löysin 1 XP -put. Mulla on Hei, 2 tuu nopeasti ennen kuin se tulee se se kylmyysjuttu tuolta reunalta. Freese. Täällä on enchantable, mä O- voisin Onko sulla itse leveli? Hei, lähdetään tonne paikkaan. On, mutta mulla ei oo miekkaa, mä en halua mitään akseja. Lähdetään tonne paikkaan. Joo, Se on aika lähellä, Mä löysin bovin. Hei, mä sain sulle aksen ja leggingsit. Okei, hyvä. Tuu tonne. Nähdään tuolla. Missä? Hei, pysähdy, mä oon ihan sun takana. Okei, heitä mulle akseellekin sit. Sitten mä sain keksejäkin, mutta... Okei, mennään tonne nopeasti tolle jutulle. Se on kai toi. Muista, että tässä käytävässä voi olla chesti. Ja mä löysin aksen sieltä. Joo.
Hei, täällä on tämmönen tunneli. Joo, täällä on chestejä. No niin nopee, mä menen tänne. Täällä ei oo ketään, nopee, tule. Täällä on porukkaa. Okei. Mä koitan heittää akseen niihin. Kun se kattoo chestiin. Mä syön Se hyppäs tonne jokeen. Joo, hypätään mekin. Mennään alaspäin. Sillä ei näytä olevan. Sillä on iron chestplate, sillä on bovi ja iron chestplate. Tuu auttaa. Tulos. Sillä on enchanted swordi. Iron sword joka Oi vitsi! Mä kuolin. Kato ne skills. Se on ihan se juoksee pakoon. Se oli lyönyt mua kerran. Mä etin sua. Varo sun takana on yksi, joka tekee ihan sikana damagea. Mä katon sua. Oi, tää yksi sai sen. Se saa mut se. Siinä on Ei, siellä oli yksi toinenkin. Tää oli ihan hyvä matsi. Me oltiin niinku... Sä olit 3 ja mä olin 5. Okei. Kiva kun katsoit tätä videon. Tilatkaa, tykätkää, mitä supatkaa ja kommentoikaa, jos haluatte lisää näitä. Se on nyt moro. Älä liivaa vielä.